Tervetuloa Pelaajan HD-kehissä. Tsekataan lyhyesti PES 2010 aikaista versiota pelistä, mikä oli Saksassa Gamescomissa näytillä. Meillä on Englanti, Meitsi, Saksa, Emeli ja se Huttunen pelaa Saksalla. Ja tää on tosiaan vielä keskeeräinen tää versio, mutta tää oli Engelin pelattavissa. Pelattavuus ihan kuvaisessa, niin katsotaan nyt. Yksi mikä aika selkeä muutos on se, että pelaat ei enää tuo liike rajoitu ihan siihen 8 suuntaan, vaan niinku voi analogin myötä mennä siellä vähän 360 astetta. Se ei nyt niin hirveästi tunnu, mutta ja jotain noita animaatioita on uudistettu. Vähän vaikea tietää, että pitäisikö pelaa analogilla tai D-padilla. Et suurin osa PES-pelaajista yleensä pelaa D-padilla, pelaa nyt analogilla. Jos vaihtaa D-padiin, niin se on kyllä aika paljon kankeamman alasta. Melkein teki maali. No tosta vähän läpisyöttöä Emille. Ei ihme, että Englannin hyökkäys ei toimi, kun Heski on kehissä. Toskin näkyy, että vaikka pelaakin pelaavasta pelaaja, niin pelaajan sijoittuminen tuolla puolustuksessa on aika paljon parempaa kuin mitä se oli viime vuoden PESissä. Mut peli etenee kyllä aika sama tyyli, että laidoissa pitää lähinnä yrittää tulla, että on niinku keskeltä aika hankala. Pitää ennakoida tosi paljon noissa syötöissä ja vedoissa, ettei menetä palloa. Aika törkeät sikailu. Tulee etuhyötynäköön. No nää osuut vaparit on niinku aika samanlaisia kuin ennenkin. No yleisäädäntö ei mitenkään älyttömästi kehittynyt. Katsotaan näkeekö niitä täällä taas. Gameplan, onks meillä sellaista? Niin on nämä pelaajakortit, mitkä nyt ikään kuin korvaa noin vanhat äänet. Jos me katsotaan Gerardin noita kortteja, niin silloin niitä useampiakin. Ja osa näistä korteista voi laittaa päälle ja pois tyyliin. Long Ranger, eli ampuuks Gerard niinku hakeeks aina vetomesta kauppaa, pannaan se päälle. Sitten free roaming, että se juoksee niinku, ei pysy niinku muodostelmassa niin tarkkaan, pannaan se päälle. Sitten puolustus, attack leveliä voi vaihtaa, pannaan tietenkin Gerardille attack minded. Sitten täällä on niinku one touch play, improve the players. Ja nämä on taas sillä ne on erikoisominaisuuksia, jotka on aina päälle. Eli nämä on aika pitkälle ne, mitä ne tähdet oli ennen niinku jengin statseissa. Et jos nyt tästä katsoo statteja, niin nyt tossahan ne kanssa näkyykin. Eli samat kortit, man marking ja kaikki tollanen, niin näkyy.
And this corner finally leads to a goal. It's right in front of the home fans, and we'll be hoping for a better delivery. Now a bit of space. Now possibility down the flank. It goes for another corner. Toinen kuulu. Koskis mun veska siihen? Kyllä sun mielestä tuossa. Käänne sai! Mä olen heille tähän videoon, mä sanoin myöhemmin. Vedä! No, pari näistä hassus. Just. Yritin klompua. Mut joo, tähän versioon niin tää on vielä kesken, niin se että animaatiot tulee Konamin mukaan jonkin verran lisää. Saa nähdä. Ja niinku just hiotaan kaikkea noita niinku gameplay-juttuja, mitkä on aika hyviä tässä kunnossa. Very hard to shake off the ball. There's a chance. Eikö olisi hyypiä tuolla? Glenn Jones on 18 miljoonan mies. Mun on pakkokin opetella tässä puolesta. Ei! Minne jengi syöttää? Haluan päästä vetää. No niin, nyt vastainen kanssa maali. Ei! Ehkä lopeteta siihen, tässä muuten kestää niin pitkään, mutta varmaan tehdään myöhemmässä vaiheessa vähän lisää videoita valmista versus. Tosiaan PES 2010 vähän miltä homma näyttää. Pelihän tulee lokakuun loppupuolella. FIFA 10 tulee jo lokakuun alkupuolella. Me otetaan sekin tossa jossain vaiheessa käsittelyyn, tehdään vähän vertailua, niin näette, että miltä 2 vuoden futispeli näyttää, mitä eroja niissä on niin poispäin, mutta ei tällä kertaa se.